Kiitos. Mitataan sun saturaatio. No mitä vaan. Hyvin tässä henki pihisee. Saturation is a little bit low. I think I should put nasal cannula to patients. No mitä se näyttää? But I'll better ask my mentor first. No, se vähän on. No että henki pihisee kuitenkin. Kyllä. Ja nyt sun lämpöä. No niin. No mitä se näyttää? Se on 38. No minullahan on sitten kuumetta. Kyllä, no katsotaan sun haava. Oi, sillähän on sidokset lähtenyt ihan irti. Kyllä joo. I also have to mention my mentor about fever and wound. Maybe we have to give paracetamol. Put new wound dressing. How can I say that in Finnish to my mentor? No, mä tuun takaisin taas. Noniin, katsoitko potilaan vitaalit ja voinnin? Joo, kyllä. Tässä on. No niin, katsotaanpas. Onko nämä arvot hyviä? No, saturaatio on vähän... what is low in Finnish? Joo. Happisaturaatio on matala, kyllä. Matala. Ja lämpö on myös high. Potilaan lämpö on koholla tai kuumetta. Okei. Mitä me voidaan tehdä? Paracetamol ja toi happi, näin. Joo. Viedään potilaalle parasetamolia ja laitetaan happiviikset. Oliko vointi muuten ihan hyvä? Haava tässä jalassa. Ai, oliks haava vuotanut? Ei, mutta have to change the wound dressing. Oliko ne sidokset siis irronneet? Just, joo. No niin, no, meidän täytyy vaihtaa uudet sidokset. Mutta hienoa, miten sä osasit lukea näitä vitaaliarvoja. Kiitos. Ja tosi hyvä, että tarkistit sen haavasidoksen myös. Te voisitte käydä yhdessä vaihtamassa ne sidokset. Käy. Mitäs me tarvitaan haavan hoitoon? Tarvitaan suolakeittoa. Keittosuolaa, Okei. Ja tämä sideharsorulla, sideharsorulla. Tämä myös. Ja ihoöljyä. Ja teippi. Sitten haavasyyniä tai 2. Joo. Ja otetaan vielä puhdistuslappuja. Okei. Eiköhän tässä ole kaikki? On. No hei. No hei. No, nyt uusi sidos sun jalkaa. No se jäisi aamuhoitajalta taisi jäädäkin vähän löysälle. Mitä siihen nyt laitetaan? No, me nyt laitetaan nämä sulle. Ensin puhdistetaan haava, sitten sidokset päälle ja sitten kiinnitetään se tällaisella sideharsorullalla. Niin, ja sitten vielä vähän ihoöljyä siihen haava ympärille. Ai semmoset hoidot. Ennen laitettiin hunajaa ja pihkaa ja hyvä tuli. Hyvin sä osasit hoitaa sen haavan, Kiitos. vaikkei ollutkaan pihkaa tai hunajaa. Se on vähän vaikea sanoa, mitä mä teen. Ja mä en ymmärrä kaikki. Siis mikä on pihkaa? No sä opit kyllä. Ja toisaalta mä näin, että sä tiesit, miten sitä haavaa hoidetaan ja miten aseptiikka toteutetaan. Sulla on todella hyvät kädentaidot ja paljon tietoa. Ja toisaalta potilas käytti aika vaikeita sanoja, niin kuin esimerkiksi pihka. Joo. No, mä selitän sen sulle myöhemmin. No, mutta kysyt aina, jos et tiedä tai ymmärrä jotain. Totta kai.